Mennään näillä. Mikä rivaa se täällä on, en muista? Mä en tiedä, tää on joku Team Vararenkaalla joku koston paikka nyt. Okay. Kumpi on Vararengas, me vai? No Dunloppi tietenkin, rengasmerkki. Ai jaa, katsotaan, mikä me ollaan? No, me ollaan pääprinssi. Pääprinssi. Pitkä. Pikkasen. Perkule. Neljä, viis. Ai! Bangkok! Pitkä. Hyvin haettu, Riki. Hyvä syöttö. Kaksi, neljä. Hyvin syödetty. Ei vitsi, kun se jää kiinni sinne päätyseinään. Jäi sisään, mä ajattelin, että se meni liian pitkäksi. Vamos! No Toni! Otin riskiä, jäi siihen eteen seisoon. Joo, se oli hyvä. Ja vei sen pisteen ihan yksinään. Ei mua paljon tarvittu siihen.
Oho! Siellä on! Osu se vähän hipas. Jumailaan. Itse mä oon tämmösen hyvin puolustettu se seinäpalautuksenkin se. Hyvä Jaakko, sä oot hyvä sinne. 30-15. Ei vitsi, kun osu kärkeen. Mä laitan Villelle pari liian helppoa tohon noin. Hyvä paine saatiin päälle siihen. Tulee hieno kuva sen kameran. Niin tulee, se meni ihan siitä sen edestä. Ei! Siinä oli paikka, Riki! Pärki. Äi alko pelaa nyt. Oho. Annapa siinä sitten namu palaa oikein. Mikä toi oli? Mä olisin saanut, jos olisi jättänyt meidän puolelle. Toivottavasti, toivottavasti toi on tuolla. Joo. Sä vähän juokset verkkoon, mutta... Niin, no voidaan katsoa nauhalta.